Terve. Perhonsidonnan aloittamisesta on tehty sulle mahdollisimman helppoa. Me ollaan yhteen laatikkoon koettu kaikki materiaalit, millä varmasti pääset alkuun. Ja nää perhot, kun sitoo aluksi, niin kuvastakin näkyy, niin heti alkaa kolisee. Tämä paketti sisältää perhonsidontapenkin, lankarullan pidikkeen, lankarulla, sidontalakka, sidontaneula, sakset ja putkiperhoneula. Lisäksi tänne on valmiina laitettu 5 erilaisen perhon, mikä toimii Suomen virtavesissä ja varmaan lammilla ja järvilläkin. Materiaalit valmiisiin pusseihin. Ja näistä yhdestä pussista pystyy aina tekemään 5 kyseistä perhoa. Nää kun me yhdessä aletaan tuossa sitoon, niin varmaan kolisee ja kaikki pystyy lähteä mukaan, kello on silmät ja kädet. Seuraavaksi käydään laatikon sisältö läpi niin, että ymmärretään mitä niillä tehdään ja miten niitä käytetään. Ensimmäisenä on perhonsidontapenkki, missä on pöytäkiinnike. Laitetaan pöytään kiinni. Sen jälkeen löytyy tämmönen etäisyyden säädi. Ja viimeisenä on kiristin, mitä saadaan säädeltyä tästä. Jos jollain on jotain kysyttävää, niin soittakaa, mutta älkää mulle. Ja siinä on penkki pöydässä kiinni. Seuraavana laatikosta löytyy lankarullan pidike. Paremmissa piireissä puhutaan spikotista. Ja ennen kuin lankarulla kiinnitetään, niin tätä voi vähän löysyttää. Mutta tietenkin taas niin kuin kaikki tartsanit siellä kotona, niin älkää vääntäkö poikki, koska mä luulen, että takuu ei korvaa. Mutta sen jälkeen laitetaan lankarulla näihin hahloihin näin. Sitten tänne pikkupesään tänne, niin puikataan tää lanka. Ja se lanka täältä ihan läpi tuu pujottamalla, niin siitä voi vähän nimasta tuosta päästä. Ja näin meillä on lanka ja pesä valmiina. Seuraavana löytyy sakset. Ja sidontaneula, moninainen, voidaan käyttää lakkaamisessa ja muutenkin vähän perhon viimeistelyssä. Lakkapulla. Ihan vinkkinä, että tämä kannattaa aina kun avaa, niin sen jälkeen saman tien laittaa kiinni, eli ei jätä tätä avonaisena hetkeksikään mihinkään. Ei sen takia, että tästä tulisi mitään myrkkykaasua, mutta nimimerkillä on muutaman kerran lakkapullo kaatanut. Ja sen siivoamisen jälkeen ei paljon perhonsidonta enää kiinnosta. Sen jälkeen löytyy putkiperhoneula. Tätä putkiperhoneulaa me tullaan käyttämään myöhemmin, mutta erittäin hyvä työkalu. 5 perhon materiaalit. Ensimmäisenä on musta liitsi. Kaksoishäkillä nymfi. Black Zulu uppoperho. Oliivilarva. Ja reettaa kuppaperhoa.